Classic Pärnu järjestettiin elokuun 23.–25. päivä ja näimme viikonlopun ajan Pärnun rannalla toinen toistaan upeimpia ratsukoita sekä vahtavia suorituksia. Estekilpailu oli kerännyt nuoria ja vanhempiakin ratsastajia Latviasta, Liettuasta, Virosta sekä tietysti Suomesta. Viikonlopun aikana yhteensä 11 eri luokassa kilpaili yhteensä yli 250 ratsukkoa ja lähtöjä kerääntyi yli 440. Suomesta kilpailemassa nähtiin Johanna Mäkelä, Saima Alitalo, Katja Lääti, Juho Norilo, Ville Paloheimo, Anne Penttinen, Oona-Julia Roto ja Kristiina Auvinen. Suomalaismenestystä nähtiin Prix de Classic Pärnu 130 cm luokassa, kun Anne Penttinen vei voiton ratsullaan Rebekka. Lisäksi hän sai hevosellaan Montago Z4 sijan. Vaikka muutkin suomalaiset ratsastivat erinomaisesti, emme valitettavasti tällä kertaa nähneet enempää suomalaisloistoa. Pärnun ranta oli eksoottinen ja uudenlainen kisapaikka, joka keräsi paikalle suuren yleisön. Lähetystä katsottiin sankoin joukoin myös suorana lähetyksenä Oholive TV:llä niin Facebookissa kuin verkkosivuilla. Tapahtuma-alue Expoinen oli ilmainen, mutta katsomopaikat olivat maksullisia. Päivälipun hinta oli 10 euroa ja yhden luokan lippu oli 2 euroa. Estekilpailun lisäksi näemme kouluratsastuksen Viron mestarin Dina Ellermannin esityksiä. Ensi vuoden tapahtumasta ei ole vielä saatu varmuutta, mutta yleisömäärän nähden on odotettavaa, että sama tapahtuma järjestetään myös vuonna 2020. Minkälainen rata siellä ratsastaa? No, oli tosi mielenkiintoinen rata. Että oli mun mielestä tosi kiva ratapiirros, tai ratamestari oli suunnitellut tosi kivan radan, paljon kääntämistä ja toi on vähän ahdas toi kenttä, mutta niin, se oli silti suunniteltu tosi hyvin siihen. Joo. Mutta meillä oli verkassa vähän ongelmia, mä en saanut Bellaa ratsastettua kovin hyväksi, niin sitten se kostautui radalla, että mä en päässyt kunnon paikkoihin, niin sitten me pudotettiin parilta esteeltä puomit ja mä päätin sitten keskeyttää sen radan, että se ei ollut sitten enää kovin kivaa Bellalle. Niin mä sitten keskeytin sen radan tänään. Okei. Onko teillä vielä lähtöjä viikonloppuna? No, meidän piti startata huomenna 115 ja 125 luokissa, mutta niiden aikatauluja ei ole vielä tullut. Mä kävin vähän kyselemässä niistä kansliassa. Joo. Niin selvisi, että ne on niin myöhään, että me ei ehitä meidän laivaa, jos mä hyppään ne. Okei. Eli joo. Mä joudun jättämään nekin luokat sit välistä, ei. Mutta kyllähän täällä nyt ihan kiva olla kisaturistinakin. Niin, kyllä, kyllä. Tää on siis miljöltään upeaa, että kyllä. Pystyy hyvin viettämään tällaisen vapaa viikonlopun täällä. Kyllä. Ja kyllä tosiaan yksi startti tuli, että Bella oli kyllä tosi hyvä silloin tällä, niin, ettei sen puoleen. Kyllä. Tuleepahan niinku tällaisesta kansainvälisestä kyllä. meiningistä sitten kyllä. kokemusta. Kyllä. Mitä mieltä olet tuosta pohjasta? Että se nyt on ehkä nyt tälleen hevosihmisenä vähän ihmetyttää, että miten niinku rantahiekalla pystyy hyppäämään, mutta no joo, tuolla aika ahkeraan jyrännyt sitä ja kastellua, että tuntuko se siltä, että se oli niinku hyvä hypätä? No, mäkin itse asiassa luulin, että siihen tehdään niinku ihan erillinen pohja päälle, mutta se olikin sitten toi rantahiekka. No, verkassa se ei oikein toiminut, itse asiassa siellä se meidän ongelma olikin. En syytä pohjaa, mun olisi pitänyt pystyä ratsastamaan niinku semmoisellakin pohjalla, mutta sen takia radalla pohja oli tosi hyvä, siihen oli panostettu paljon, se oli tosi hyvä, mutta sitten koska me oltiin verkassa jo valmiiksi mennyt vähän pieleen, niin radalla se ei sitten enää paljon lohduttanut. Mutta tosiaan siis toi itse ratapohja oli kyllä tosi hyvä. Joo. Palataan nyt vielä eilisin. Tulitteko te eilen tänne? Joo, joo. Kyllä. Et me lähdettiin 11 aikaan ajaa Sipoosta ja tultiin Vuosaaresta laivalla Muugaan ja siitä tänne. Et me oltiin sitä about 8 aikaan täällä. Et tuli aika pitkä päivä. Ja meni matka hyvin, ettei ollut mitään ihmeellisempää. Bella on tosi tottunut matkustaja, niin ei sillä ole mitään. Hyvä. Oletteko te aikaisemmin käynyt missään ulkomailla vai onko tämä teidän ensimmäisiä reissuja? Joo, Bella on tosiaan vasta 7-vuotias, niin tämä on sen ensimmäinen ulkomaanreissu. Tästäkin tarttuu lähinnä kokemusta mukaan, mutta sehän ei haittaa. Niin, kyllä. Se on siis ainahan vaan kotiin päin, että kokemusta kokemusta. Kyllä, että kyllä sitten ensi kesänä tuutte ja voitatte koko potin täällä. Niin, me viime viikolla kilpailtiin Rovaniemellä, että siellä sitten taas meni paljon paremmin. Siellä oli nurmialusta, niin se oli mulle mieleinen. Mites sitten, onko teillä tulossa vielä kisoja tässä nyt lähiaikoina? No, me harkittiin, että ensi viikolla kävisi Laakson GP:ssä hyppäämässä jonkun pienemmän luokan, ihan vaan hyvän mielen luokkana, mutta katsotaan, aivan, päästäänkö sinne asti. Joo.